taas ajattelin kuvailla vähän videoa, kun venailin, että toi vitun öljymaali tossa kuivaa. Ja silleen, niin tässä mä ajattelin puhua tällaisista jutusta, jonka mä olasin tuossa ihan vähän aikaa sitten käsittelee niinku vihaa. Vihaa ja sitten käsittelee myös sellaista asiaa kuin voimattomuus. Eli tämä periaatteessa linkkautuu myös sellaisiin psykiatrisiin sairauksiin sitten kuin esimerkiksi masennus ja sitten ehkä myös maanis-depressiivisyys ja sitten no kuitenkin tällaiset jutut, missä on kysymys tällaisesta, niin kuin, että ei vaan saada itsestä irti niitä vitun maailmanluokan suorituksia, eikä edes sitä, että saataisiin hampaansa vittu pestyä ja muuta. Tosiaan niin viha ja sitten voimattomuus, niin mä tajusin tuossa sen, kun on tosiaan ollut tässä semmoisella paastolla, etten ole kuunnellut ollenkaan muusaa. Tää on meikä creativity vähän kyllä niinku kussu, mut mä oon saanut tästä paljon muuta irti sit, niin mä tajusin sen, että kun meikällä on ollut, tai siis sitten meikällä kun on jonkun verran tämmösiä niinku vihan ja niin kuin tällaiseen aggressioon liittyviä issueita silleen, niin vaikka on aika vittu rauhallinen tyyppi silleen muuten, mutta siis silleen niin kuin sisäisesti, niin mulla on näitä ongelmia ollut aika vitun kauan ja silleen, ja on varmaankin ennen on vittu käyttänyt kaikenlaisia päihteitä silleen turruttanut itteni näillä, mutta nykyään vaan just meditoi ja muut sitten niin pysyy jotenkin kasassa, ja sitten puran aika vitusti tätä paskaa, niin sitten tähän mun taidehommaan ja sitten tuohon kirjoittamishommaan ja näihin juttuihin sitten kanavoin tämän minun turhautumiseni sitten. Mutta tosiaan tuossa muutamia päiviä sitten niin kuin tarkkailin itteeni. Meikällä on tämmöinen metodi jota voisi kutsua semmoiseksi niin kuin kirjoittamismeditaatioksi periaatteessa. Että kirjoitetaan sitä, mitä tapahtuu omassa mielessä. Ja tunteet ja muuta, ja sitten rekisteröidään niitä aina siihen, niin mä huomasin siinä sen, että siinä vaiheessa, kun meikä tulee se vittu raivari, se vaihe niin kuin päälle iskee että tekis mieli pistää jotain paskaksi, niin siinä vaiheessa mä huomasin sen, että se liittyy aina johonkin semmoiseen, niin kuin, että mä oon niin semmoiseen asiaan, missä mä koen, että mä oon niin voimaton niin muuttaa sitä sellaiseksi niin kuin, että mä olen voimaton muuttamaan sitä sellaiseksi, että se asia niin kuin tiedätkö, olisi niin kuin meikä elämän kannat silleen, niin kuin mä haluan, että se on, vaan se, että mä koen, että mulla ei ole silleen niin kuin sitten voimaa niin kuin muuttaa sitä asiaa. Esimerkiksi nämä kaikki rahajutut ja muut on just näet, mitkä meikä elämässä falskaa aika vitun pahasti. Ja ylipäätänsä kaikki, mikä liittyy jotenkin siihen, että pitäisi ihmisten kanssa olla jotenkin tekemisissä, niin se falskaa mulla elämässä aika vitusti, että sillä. Niin sitten siinä vaiheessa meikälle just siinä vaiheessa tulee just sellainen vitu raivari siitä, koska mä sitten tunnen itteni silleen niin kuin silleen kyvyttäväksi muuttaa sitä tilannetta, ja sitten yleensä miten mä sit reagoin siihen, niin on sitten vaan niinku tehdä näitä meikä juttuja ja silleen,
juttuja, tai sitten jollain eskapistisella ajatuksella sit siihen saatan reagoida myös. Tai jotain, mutta kuitenkin niin sitten tavallaan tämä on jatkunut aika pitkään, niin sitten kun mä tajusin siis sen, että no okei, että se johtuu itse asiassa tästä, että mä koen niin kuin olevan voimaton, että sit se on jännä juttu just, että mä suutun niin vitusti siitä, että mä oon voimaton ja sit mä saan vitusti energiaa siitä tehdä jotain niinku, tai yleensä se sit mut ajaa semmoseen niinku tekemisrumpaan se, että mä oon voimaton, että se periaatteessa ammennan tyhjästi energiaa. Ja kun mä tajusin tän, niin sitten tässä oli pari päivää silleen, että mä vaan nukuin ihan vitusti, enkä oikein saanut aikaiseksi mitään, kun tuntuu, että tämä mun defenssisysteemi, mikä aikaisemmin toiminut, että viha on se ollut, miten mä oon reagoinut tähän tunteeseen, niin tuntuu, että se, ja sitten sitä kautta mä oon saanut sit energiaa tehdä asioita, niin tuntuu, että se niin kuin hajosi se defenssirakenne tai se systeemi siitä tämän oivalluksen ansiosta, kun tämä oivallus oli ihan vitu hankala saada, kun mä tajusin sen, että se tunne mikä periaatteessa on, mihin mä reagoin sit sillä vihalla, niin se niinku on, se tapahtuu niin nopeasti, että se on niinku se silmänräpäysjuttu, että se on jotain sellaista, mitä mä niinku pyrin välttää tuntemasta silleen niinku ihan vitu hanakasti, että mä en niinku tietoisesti pääse tähän juttuun niinku läsnä, että mä veikkaan, että tää on niin joku varhaiskehityksen juttu sitten, että mä en vaan niinku pääse siihen silleen niinku, mä en vaan pääse siihen tunteellisesta fiilistä, niin sitten kun toi vihadefenssi tosta nyt sitten lähti pois, niin sitten mä oon ollut sit vähän silleen niinku, että kun mä en tiedä mitä mä ammennan, mistä mä saan sitä energiaa niinku tehdä jotain sitten, niin sitten mä oon vaan just nukkunut aika vitusti ja silleen, mutta nyt mä oon taas vähän niinku päässyt uudelleen tässä vauhtiin ja silleen, kyllä nyt tossa noittakin päivien aikana jotain teen, mutta siis silleen, että se niinku yleensä mulla on aina 6 tuntia päivässä, kun mä teen niinku näitä mun projekteja, niin en kyllä sellaisia tuloksia saanut aikaiseksi noina päivinä, mutta se mikä on sitten se voima ennen mä oon niinku tavallaan siitä voimattomuuden tunteesta sitten ammentanut sen voiman silleen, että mä oon kääntänyt sen niinku se niinku vihaksi, sit sitä kautta mä oon sitä niinku kanavoinut periaatteessa sitten, että mä en tiedä, että mikä on se sitten se, että siis tässä tullaan just siihen sitten, että mitä ylipäätänsä on voima, niin mä en tiedä, että onko sitten masennuksessa kysymys just jostain nämä defensireaktiot, niin kuin just viha ja muu, mistä pystyy ammentamaan energiaa sit niinku näihin tekemiseen, niin ne ei sitten toimi nämä defensireaktiot tai jotain, että mä en osaa sanoa yhtään siitä, mutta tota, että nyt mä oon vähän tämmösen dilemman edessä sitten, että okei, että mikä on sitten se tunne, mitä mä sitten kanavoin, jos ei oo, mitä nää tässä, kun meikä on tää tunnepuoli niin jotenkin vitun köyhä silleen niinku, tai siis silleen niinku, niin, mä oon yleensä aika blank silleen niinku, niin. Mut sit tosiaan niin. Mut nois tosiaan nois
viha hommissa tai silleen, niin se tuntuu, että se on se miksi sit on vihainen, niin se johtuu just siitä, että mä koen olevan jotenkin kykenemätön tekemään niitä muutoksia, kun ne muutokset sitten periaatteessa tarkoittaa sitä, että muita asioita, no, kun sä ymmärrät sen, että jos pitää muuttaa yhtä asiaa, niin se saattaa kuusta koko systeemin toiminnan. Kun systeemi toimii niin hyvin muuten, paitsi sitten tää vittu rahajuttu on just semmonen, mikä kusee mun elämässä aika vitusti. Ja tää on aika monen ihmisen sama homma, mut se, että kun mä en vaan vittu saa tätä niinku toimimaan mun elämässä ilman, että mä sitten periaatteessa joutuu sen riskeen, tai siis luopuu niin vitusti kaikista muista asioista, että mä niinku koen, että sit jos mitään niin järkeä silleen, mut siis se ei just, että sit niinku elää tällaisen loisen sitten, mutta en tiedä, toivoa just semmonen asia, mikä on risonu meikä aika vitusti kyllä, et just niinku, et ei vaan niinku tajuu, että miten nää asiat sais niinku toimii sinänsä, ja sit kun on niin surkee nykyään, kun niin vitun kauan ollut tietkö vaan itsensä kanssa tekemisissä, niin on niin surkea ylipäätänsä kaikissa sosiaalisissa tilanteissa, että ei niinku, no, periaatteessa ei osaa enää puhua niinku ja keskustella ihmisten kanssa, kun on vaan niin mennyt niin syvälle jo itteensä, että ei niinku oikeastaan turha edes yrittää silleen enää näitä asioita, niin mua just sit vituttaa se, että esimerkiksi mun tapausta ei ole niinku hoidettu silleen niinku kondikseen silleen, että mun mielestä meikä niinku ei ole mikään työkkyinen ihminen silleen, mutta ne ei oteta niinku tosissaan, se mua vituttaa kans. Mut just se, että äsken mä hain just semmoista niinku ratkaisua periaatteessa mun elämän, mikä olisi sellainen, että se korjautus silleen ulkopuolelle. Mut just se, että kun mä en saa saatana näitä asioita korjattua niinku ite, kun tuntuu, että mä oon täysin niinku kyvytön niinku näissä asioissa silleen, ja sit jos olisi niinku pakko, niin sit meikä sukeltaa semmoseen vitu desper-tyyppiseen depressioon sitten, tai sit no siis sellaseen just, että niinku, et sit vaan niinku miettii sit niinku niitä lopullisia vaihtoehtoja sitten, niin sekään ei ole sit hyvä juttu, että mä en niinku taju sitä, että mitä vittua tää nyt sitten on, mutta just se että niinku just meikästä vittu mitäs paljon mulla aikaa, niin meikästä tuntuu siltä, että musta puuttuu joku semmonen softa, joka käsittää sen, että miten mä niinku huolehdin itsestäni. Niinku kyllä mä niinku pystyn huolehtimaan, mutta siis just silleen, että okei, no siis kyllä mä huolehdin itsestäni kyllä, mutta niinku nämä resurssien hankintajutut, niin on meikällä semmosia, mitä mä en vaan vittu osaa tehdä. Ja silleen, ja sitten monet muutkin asiat, just sosiaalisuuteen liittyvät asiat, jotka on sellaisia, mitä vaan vittu osaa, niin mä jätän niin ihan perseestä silleen, ei vaan vittu toimi, niin sitten se kans risoo mua jonkun verran sitten, kun on kokenut silleen, että niin tämä yhteiskunta on vaan yrittänyt pakottaa mua tietynlaiseksi, on melkein vaan sulkenut silmänsä silleen, että minkälainen tyyppi mä oon. Ja sitten vaan niin yrittänyt pakottaa mua sellaiseksi, kun se haluaisi, että
No on, ja sitten kun mä en vaan vittu pysty olemaan sellainen, ja sitten periaatteessa sen jälkeen vaan niinku hylännyt sit meikän, että no, sillä, no vittu, että ihan sama, että no susta ei oo sitten sellaiseksi, kun me halutaan, että sä oot, niin ei me vittu tarvita sua, että me kuolee jonnekin satanan silan alle sitten tai jotain, niin sekin mua vituttaa jonkun verran sitten, että niinku, että esitetään, että niinku, tää olisi joku hyvinvointiyhteiskunta, mutta käytännössä tää on ihan perseet kuitenkin sitten, mut joo, no tää on sit taas tällaista niinku, että syyttää niinku sitä ulkopuolista maailmaa silleen niinku näes, mut silleen, että kuinka paljon loppujen lopuksi voi ottaa vastuuta omasta elämästä ja omasta psyykkistä ja omasta toiminnasta, niin ei välttämättä 100% kuitenkaan silleen, en mä tiedä. En mä tiedä, että on vittu vastuun ottaminenkin sellainen, joka ei oikein meikäläisessä vahvin ominaisuus tässä elämässä silleen, kun kokee vähän silleen, että ei jaksa muiden virheet silleen, kun muiden virheistä ottaa silleen niin paljon kuormaa itselleen hirveästi, että en tiedä, mitä mä lähdin tässä selittämään. Mä lähdin just niinku puolustelemaan itteni ja kaikkea muuta tälleen. Mutta jos päädyttiin tähän periaatteessa vastuuhommaan ja sitten tuohon voimattomuuteen, niin sitten just sitä kautta siihen, että no jos tuntee olisi voimaton muuttaa jotain asiat, niin sitten kun joku vaan käskee piiskaa sua silleen ja sit on silleen, että no vittu, että tee nyt näin, ja sit sä oot silleen, no vittu, kun ei tää toimi näin, etkö sä tajua, että mussa ei nyt oo sitä softaa, mitä sä haluat, että sussa se on, kun sä oot tollanen, mutta sitten kun mussa ei oo sitä, niin sitten se niinku risoo meikään sitten, mutta sitten tosiaan, että ja sitten just kun, että niin, no en mä tiedä, en mulla oikeastaan mitään muuta sanottavaa edes tästä. Tää on semmonen juttu, mikä meikään risoo meikäs itsessäni. Meikäs itsessäni, mutta mä oon kyllä lukenut niin paljon noit kaikkia taiteilijatyyppejä elämäkertoja ja huomannut, että on sitten aika yleistä sitten noin ton tyyppisissä ihmisissä. Varmaan johtuu siitä, että periaatteessa, että me ollaan vähän sellaisia turhia ihmisiä, joita ei käytännössä tarvita yhtään mihinkään, mutta sitten me yritetään silleen tehdä väkisin, tai siis silleen niin kuin jotenkin esittää, että meitä muka tarvittais johonkin, siis mä oon käytännössä ihan turhia, mutta se että just, että sitten, että mikä on se pointti, miksi näin on, niin se varmaan sitten päätyy jotenkin just tähän vastuu, viha, voimattomuus, niin kaikkea tähän ylipäätänsä, että mistä se energia siihen elämään ammennetaan ja silleen. Ja voi olla, että sit sitä luovaa energiaa ei välttämättä sit oo sellaisia ihmisiä, joilla ei ole näitä ongelmia. Et ehkä se just se on, että tää just tää ongelma on se, mistä kaikki meikän nää luovuus silleen johtuu, että mulla on tää probleema meikä, mut sitten mun pitäisi ratkaista se tällä mun luovuudella sitten periaatteessa, että se on sitten toinen juttu sitten, mutta silleen niin En mä tiedä, että tää oli vähän sekavaa, mutta tässä mä yritän nyt selvittää, mikä vittu mua vaivaa ja silleen, niin ehkä mä menen tässä, no kyllä toi varmaan oli ihan hyvä,
hyvä oivallus silleen niinku... Niin. Itse asiassa... Joo, että nyt mä tajusin ihan toisen jutun, mutta mä en siitä viitit tässä videolla alkaa nyt enää purkaa. Et musta tuntuu, että mä laitan tän nyt purkkiin sitten. Ja sitten kerron siitä seuraavaan videoon sitten. Mutta okei, kiitos.